menin mörjestä moro ja se on tosiaan nyt sitten South Park Phone Destroyerin kolmas osa. Ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin tää on nyt kolmas on suomeksi, että ne seuraava on tosiaan englanniksi, että seuraava on vielä suomeksi. Ja tota, se on eilen mentiin neloseen asti. Jos mä en ihan väärin laskenut päässäni koettanut laskea, niin 4 tehtävää tehtiin. Tänään on vähän ideologiana sama. Mennään, tehdään 4 tehtävää, otetaan ne free cardit. Ja jos tota jotain upgradesina pystyy tekemään, niin sitten tehdään nekin tässä samalla. Mutta ainakin nyt pitäisi tehdä ne 4 tehtävää ja katsotaan sitten mitä muuta kertaan tekee tässä. Vielä. Että tästä free cardit nyt tosta kaappas taas. Free pack. Auki. Hyvän pikainen. Ja tuossa vielä toinenkin. Tommonen ja tommonen. Tweakki näytettiin saavan lisää sitä. Tweakkiä. No sit mennään tänne ja kuule jatketaan tehtävien tekkoa. Continua. Viimeinen tässä pätkässä. Ja tota tosiaan, jos tätä haluatte lisää, niin esimerkiksi tähän videon alle kommentoitte, että lisää suomeksi, niin pystyn sitten aina katon sen mukaan, että jatkuuko tämä sarjasta vaikka niin kuin normaalisti ja sitten vaan niin kuin tuolla fonikielellä. Kortman ja Saulilla kaikki on sinne. Tällähänkin saadaan. Storyteller Jimmy. Tokenit löytyy. Vielä vähän niinku enemmän noitten länkkäri kohtaan impia nyt tuttu, mutta no eipä se nyt väliä sinne, kuka tekee mitäkin. Vähän hattia mukaan. Itse mitään. Joo, kun on pullu vähän taas. Mistä on pullut seuraava? Tuosta kokeilla. Mitä täällä? Ja pulluarmeija. Kyllä se on meidän pullupärjää. Tällä hetkellä aika hyvin on menty. Mutta on niinku viimeinen. Viimeinen niinku. Randy. Mitä se tapahtuu isä? Mä oon puhunut niinku pukeutunut naisen. Että mikä ihme, että... Jesus Christ. Tosiaan niinku... Siinä. Upgrade! Hyvä upgradea. Ja sitten tuosta voisi pystyä tekemään. Saataisiin totakin vähän tehtyä paremmaksi.
saatiin tehty jotain kunnollinen upgradation tolle. Noin ikkö. Ja tota on tosiaan. Tää on oikeastaan... Päätetään sitä jakso tähän. Ja tota... Muistakaa tykätä. Kommentoikaa. Ja totta kai tilakkaa kanavaa ja nähdään huomenna lisää.